No niin, moro. Nyt on huuhaa homma. Tässä on vanha umpio. Siinä on maalilla raitakin tuossa ja minusta tämä on aika helvetin huono kuntoinen. Velpo katsoi tuossa hiomavehkeitä, niin minä kokeilin tässä, että saataisiko me tästä uuden veronen. Tää lähes uusi. 965 € maksaa kappale, uusi tämmönen. Minä just näihin vaihoin projektorit. Projektorit oli tämän näköiset, eli ei todennäköisesti näytä kyllä Jeesus mitään, ei kyllä nähnytkään mitään. Toinen on tässä. Tämä on palannut ihan rikki asti. Nämä ei paljon näytä. Niin kokeillaan, voiko näitä entisöjä. Kohta se nähdään.